Onhan täällä vuokramökillä Keuruulla. En nyt en kyllä muista mökin nimeä, joku... Mikä tää oli? Joku... Kivimökki. En kyllä muista yhtään, mikä on. On tosiaan... Tuossa on kumminkin Kuusijärvi. Sen nimissä tuo järvi on ainakin tuossa mikä on. Tosiaan tällainen on tää mökki nyt tässä päiväsaikaan. Saa päivällä otettuakin jotain vähän videoa, kun eilen kun tultiin täällä oli sen verran pimeitä jo. Niin. Tuossa on muutaman tunnin päikkärekin otettua äsken. Tuu Seri tänne päin! Seri! Mihin se menee? Seri, tules tänne näin! Kävikö sä tutkimusmatkalla kävikkö? Tossa on oikein tommonen autotallikin. En tiedä, tuleeko sitä käytyä tänään tossa uimassa ollenkaan. Sen näkee sitten. Siinä on oikein sisäsaunat ja kaikki tuo mökissä.